Huomenta. Oon just lähes salille. Teen mun vettä. Mä laitan aina vähän Himalajan suolaa sinne. Saa vähän elektrolyyttejä treeniaikana. Tänään piti tehdä jalkoja, mutta mun takareidet on niin kipeät viimekertaisista RDListä, että tehdäänkin rintalihaksia. Sitten olikin aika alkaa treenaamaan. Aloittelin näillä. Just tätä liikettä ei ole tullut tehtyä ihan hirveästi, joten toi tuntui yllättävän painavalta. Tässä kohtaa olikin jo lihakset vähän lämmennyt, niin alkoi tuntumaan vähän paremmalta. Toi eka liike on aina mulle niin vaikea, kun ei ole lihakset lämmennyt. Niin joutuu aina puskemaan vähän enemmän. No niin, ja tätä ei olekaan tehty koskaan, eli all the way down, good. Tässä meinas välillä alkaa naurattaa, onneksi on kumina vähän käytössä. Niitäkin tuli kokeiltua 3 kappaletta ja keskimmäinen kuminauha olikin sitten parempi. Niin siitä on hyvä lähteä aloittaa tämän kanssa. Tää oli todella hyvä. Tää on jo tuttu. Tossa vähän ensin leikittiin painojen kanssa. Tää oli ihan hyvä. Erittäin hyvä. Mulla ottaa tää tosi helposti mun olkapäähän, jonka mä runnoin joskus monia vuosia sitten. Niin se aina tässä liikkeessä muistuttelee itsestään. 3, 4, 5, 6. Ai että, tää on yksi mun lemppareista. Siis mä aina kuvittelen, että mulla on ojentajassa sitruuna, mitä mä puristan. Mä rakastan treenaa ojentajia. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta siis mun lemppari. Tätäkään en oo tehnyt koskaan. Kiitti vaan mun personal trainerille, että laitoit mut haastaa itteeni uusilla liikkeillä tänään. Tää oli aivan vitsin loistava. Ja jos tolleen suorilla jaloilla tuntuu liialta, niin tee polvet koukusta, niin se vähän helpottaa. Mut siis aivan super mahtavaa vatsalihas harjoitus. Mä tulin just kotiin. Toi oli oikeesti aika raffi. Mä treenaan Paolon kanssa, Archieri. Se on mun mies ja mun personal trainer. Hänellä on niin pitkä kokemus personal trainingista ja salilla käymisestä. Ja hän on niin kuin paras treeneri, jos haluat kasvattaa lihasta. Ja jos haluat haastaa ittees, lisää painoja, siis musta tuntuu, että tää video tärisee vieläkin, koska mun käsi tärisee niin paljon tosta treenistä. Siis siinä oli tosi paljon sellaista, mitä mä en normaalisti tee, niin senkin takia se oli aivan loistava. Siis mä haastoin itteni niin paljon, mä oon niin tyytyväinen. Mä voin linkkaa Paolon tilin tähän. Hän ei ihan hirveästi ole vielä tehnyt TikTok-tilille mitään. Mutta mä linkkaan hänet anyway tuohon kommenttiosioon. Mutta aivan loistava treeni. Siis mä vedän tällä hetkellä sellaista clean bulk ruokavalioa, eli puhdasta bulkkiruokaa. Se on ollut tosi hyvä, koska siis mä oon aina ollut vähän sellainen, että mulla on tosi laiha kroppa. Ja sit se lihasmassan saaminen siihen ei ole hirveän helppoa.
Ja se treenaaminen ei ole se mun ongelma, vaan se ongelma on se mun syöminen. Niin nyt kun mä oon alkanut syödä Clean Bulk ruokavalioa, niin se on oikeasti auttanut tosi paljon. Se on tosi hyvä. Ja sitten samalla mun ei tarvii stressaa siitä, että syönkö mä tarpeeksi protskuja ja syönkö mä yleensäkään tarpeeksi ja tarpeeksi monipuolisesti. Niin tommonen ruokavalio sopii mulle tosi hyvin, koska mä oon vähän huono syömään. Mut se on.